Tervehdys. Eli tänään Suomi juhlii itsenäisyyspäivää. Ja kuten tiedämme, niin kaikki viisaus lähtee tosiasioiden tunnustamisesta, niin on pakko sanoa, että tätä itsenäisyyttä, tätä valtiollista itsenäisyyttä, jota Suomi niin kovasti tänään juhlii, niin sitä ei ole enää olemassa. On ikävä olla ilonpilaaja, mutta tämä on tosiasia ja se on juuri sitä realismia, mitä Suomi kaipaa. Ja kun juhlitaan jotain asiaa, tässä tapauksessa itsenäisyyttä, jota ei ole edes olemassa, se on hyvin kornia. Sitä voisi verrata siihen, että pidetään jollekin kuolelle syntymäpäivä juhlia kakkujen kanssa, vaikka tämä henkilö on ollut jo pitkään haudassa. Ja minä tiedän, että se on kova väite sanoa, että Suomi ei ole enää itsenäinen valtio. Eli mihin ja miten Suomi on sitten mukamassa itsenäisyytensä hukannut? Tämä on hyvin helppo asia todistaa oikeaksi. Eli Suomi jo 90-luvulla, Suomen poliittinen eliitti laittoi nimensä sellaisen paperiin kuin Maastrichtin sopimus, jolla käytännössä sitouduttiin siihen, että Suomi ajaa oman valtiollisen itsenäisyytensä alas ja liittyy osaksi EU:ta ja edistää tätä EU:ta, joka on liittovaltio- ja suurvaltaprojekti. Ja me olemme olleet tällä tiellä jo 30 vuotta ja Suomen itsenäisyyttä on ajettu koko tämän ajan pikkuhiljaa alas. Ja se käytännössä, mitä se tarkoittaa, se itsenäisyyden menettäminen, on se, että mehän olemme menettäneet oman itsenäisen lainsäädäntömme, me olemme menettäneet oman valuuttamme, meillä ei ole enää omaa itsenäistä ulkopolitiikkaa, meillä ei ole omaa kauppapolitiikkaa. Kaikki nämä ovat EU:n käsissä ja nämä ovat tärkeimpiä itsenäisyyden kriteerejä ja EU-Suomi ei näitä enää täytä. Eli kysymys tässä, kun puhutaan itsenäisyydestä, niin kysymys ei todellakaan ole mistään abstraktista asiasta, joka ei ole mitattavissa, vaan se on selkeästi mitattavissa oleva asia, johon on olemassa kriteerit, joita Suomi ei enää täytä. Ja nyt tämä Suomen poliittinen eliitti juhlii tätä itsenäisyyttä kovalla vimmalla tänään presidentinlinnassa. Ja Suomen kansa seuraa tätä kuin euroviisuja, tätä spektaakkelia. Vaikka tämä koko juhla on käytännössä tyhjä, se on tällainen keisari ilman vaatteita ilmiö, mutta kukaan ei halua todeta tätä, koska kaikki haluavat esiintyä Suomessa itsenäisyyden puolustajina. Ja eritoten ne, ketkä ovat tämän Suomen itsenäisyyden alas ajaneet. Meillähän on presidenttinä tällä hetkellä EU-Suomen presidentti Alexander Stubb, joka jo kauan sitten sanoi, että nämä kansallisvaltiot, juuri kuten esimerkiksi itsenäinen Suomi oli kansallisvaltio, että ne ovat tällaisia muinaisuuden reliikkejä, että turhan esiintyy tällaista nostalgiaa niiden perään, vaan kaiken keskus tulee olla Euroopan unionin liittovaltio. Sen pitäisi olla järjestelmän ydin. Eli juuri Stubb, joka näitä juhlia tänään on järjestämässä, isännöimässä, niin hän on henkilö, joka ei arvosta kansallisvaltiota ja itsenäistä Suomea ja Suomen itsenäisyyttä. Siitä kertoo sekin, että hänen päätöksellään nämä veteraanit syrjäytettiin pois linnan juhlista ja tätä itsenäisyyttä, olematonta itsenäisyyttä siellä juhlii tänään Suomen poliittinen eliitti. Jos arvot olisivat olleet kunnossa, olisi tehty juuri päinvastoin, eli nämä itsenäisyyden hävittäneet, sössineet poliitikot, heidän olisi pitänyt juhlia heidän omia juhliaan jonain muuna päivänä. Nämä veteraanit, heidän juhlansa olisi pitänyt järjestää tänään siellä presidentin linnassa. Ja niille, jotka ajattelevat, että tämä itsenäisyys on vain tällainen juhla, jolla, että tällä itsenäisyydellä ei sinänsä ole mitään merkitystä, niin valtiollinen itsenäisyys, sen menettäminen on juuri se perussyy, se ydinsyy siihen, miksi Suomella menee kansakuntana nykyään niin huonosti. Se johtuu siitä, että kun me olemme mukana Euroopan unionissa, meillä ei ole kykyä ajaa sen järjestelmässä omaa kansallista etuamme, koska meiltä on otettu ne välineet pois, kuten esimerkiksi mainitsemani
lainsäädäntö, valuutta, ulkopolitiikka ja niin edelleen. Eli me olemme nyt mukana järjestelmässä, joka ei ole meitä suomalaisia varten, vaan jossa meitä suomalaisia käytetään hyväksi. Meille jopa maksatetaan muiden maiden velkoja Euroopan unionin järjestelmän sisällä, mikä on käsittämätöntä. Se on nöyryyttävää. Tällaisen olisi koskaan pitänyt suostua ainoastaan äärimmäisen vakavassa tilanteessa, kuten hävityn sodan jälkeen normaalisti kansat voivat suostua maksamaan toisen valtiolle korvauksia tai velkoja. Ja tämän asian ydin on se, että suomalaisten pitää tunnustaa tosiasiat, ymmärtää se, että valtiollinen itsenäisyys on menetetty, poliittinen eliitti on se hävittänyt. Se on perussyy siihen, että Suomi taantuu, ja se niin kauan kuin tätä itsenäisyyttä ei ole, niin tämä taantuminen jatkuu. Ainut tie ulos menestyväksi, vauraaksi kansakunnaksi Suomella on se, että Suomen kansa ottaa taas vallan käsinsä takaisin sieltä EU:lta, palaamme itsenäiseen valtioon. Silloin meillä on mahdollisuus kukoistaa, kun me voimme itse päättää omista asioistamme ja toteuttaa politiikkaa, joka hyödyttää Suomen kansaa. Eli se, mikä suomalaista on äärimmäisen vaikea tunnustaa, on se, että itsenäisyys on menetetty. Vaikka minä äsken luettelin nämä asiat, niin monet siitä huolimatta, sanomatta, että minusta tuntuu, että silti Suomi on itsenäinen, mutta ajatelkaapa, tämä johtuu siitä, että suomalaiset ovat niin sokeita sille, että länsikin voi meitä hyväksikäyttää. Eli jos Venäjän käsissä olisi yksikin näistä asioista, vaikkapa, että Suomi joutuisi käyttämään ruplaa, Suomen perustuslaki olisi Venäjän perustuslaille alisteinen, tai me joutuisimme alistumaan Venäjän ulkopolitiikkaan, niin jokainen ymmärtäisi, jos yksikin näistä toteutuisi, että me emme enää ole itsenäinen valtio, vaan me olemme menettäneet itsenäisyytemme Venäjälle. Ja tätä samaa kriteeriä pitää käyttää myös Brysselin suhteen. Bryssel käyttää meitä hyväksi, se on vienyt meiltä meidän itsenäisyytemme Suomen poliittisen eliitin juoniessa ja Suomen poliittisen eliitin tuella Suomesta on tullut Brysselin vasallimaa. Ja ainut tie ulos tästä on uusi itsenäistyminen. Siihen meidän suomalaisten on pyrittävä kaikin keinoin, mutta ensin on ymmärrettävä se, että se itsenäisyys on menetetty ja se on hankittava takaisin. Kiitos.